Tervetuloa. Tää on uusin päivitys WoWiin. Ei ku. Ja tää on ihan eri peli. Itse asiassa, mitä mä pelaan tässä näin on Elder Scrolls Online. Ja tässä on uusin lisäosa itse asiassa. Juuri ilmestynyt. Ollaan eteläisessä Elsevierissä. Hehe. Ja tää on Tamrielin Manner. Eli mä ajattelin, että kun mä oon pelaillut tässä WoWia, niin mä näytän, että minkälainen modernimpi massiivinen roolipeli on itse asiassa. Ja tässä nyt heti huomaa muutaman jutun. Otas vaikka inventaarioa ekana. Tässä on heti alussa niinku aika paljon enemmän paikkoja. Tällä on, mä oon itse asiassa pelannut tällä hahmolla ton pohjoisen Elseveri ja nostanut tän tasoja niinkun... Ei olla niinkun hirveen paljon isompia kuin taas nyt se mun hahmo Hovissa. Mutta niinku tää nousukin tapahtuu vähän eri tavalla. Se ei mulla kamoja päällä. Sitä ihmettelen kovasti. Niin kuin näkyy, niin erilaisia varusteita on, ja miksei mulla hahmossa näy mitään, on se, että täällä on niin sanotusti kostuumi päällä. Eli täällähän on erilaisia vaatteita. Oikeestihan se näyttää about tältä nyt se mun varusteet, mutta niin täällä on näitä kostuumeja, että jos sä haluat näyttää keisarilta, niin sä pystyt näyttämään keisarilta. Siitä vaan, katsotaan joku. Tämmönen vanha on tai tämmönen vähän uudempi. Tääkin ihan tyylikäs. Tän lisäksi kun on outfit-styleja on, eli pystyy niin sanotusti transmogilla vaihtamaan toisen näköisiksi, että jos joskus osaat jonkun tyylin, niin sä pystyt tekemään sen niinku outfit-asemalla pystyt muuttamaan sun kamat. Jokaisella hahmolla on alussa niinku yksi outfit-slotti, mitä ne pystyy tekemään. Ja tää perustuu ihan niihin tyylikirjoihin, mitä sä oot löytänyt. Se tyylikirja tarkoittaa sitä, että sä pystyt niinku seppänä takomaan tai vaatteiden tekijänä tekemään semmoset panssarit, sen tyyliset panssarit, mutta että niin Outfit Studiolla ei ole ihan sama, mitä sulla on päällä. Sä voit muuttaa se. Mutta niin kuin, mä käytän tällä hetkellä. Käytän kuitenkin tällä hetkellä näitä näin. Telvanni oli päällä, mulla on tässä niinku musta haltia menossa. Ja tässä on vähän tää ensimmäinen eteläinen Elsevieri mennyt eteenpäin. Tää juoni käytiin juttelemassa Imperiaalien kanssa. Eli tässä kaupungissa on semmoinen historia, että täällä on ollut parikymmentä vuotta sitten aika paha ruttoepidemia. No haatteen suu, no pandemia. Ja Imperiumi lähti tänne sitten legioonan niin turvaamaan tätä osastoa, mikä on jäänyt sitten tänne, koska tällä hetkellä niin kuin soditaan aika rankasti tuolla Syrödiilissä, eli Tamrielin keskiosassa. Imperiaalilla menee sillä lailla, sanotaan nyt ihan kohtuullisen huonosti tällä hetkellä. Niin joo, mä oon ottanut tosiaan näitä varusteita pois päältä, ettei mulla ruutukaappauksessa näkyy sitä taikannetta. Ja tää on käsitien, eli kissaolentojen aluetta. Another ship went down.
got too close to that island off the southern coast. Ja tässä me nähdään kaksi kasiittia. That island just is not right. Ovat voineet tulla samasta perheestä, mikä on hyvin hauskaa. Näitä kissoja löytyy erilaisia. Ne on aika kovia huumeiden käyttäjiä muuten. Ja tää on tämmöstä näin niinku, mä en itse osaa tätä tyylisuuntaa nimetä, mutta tämmöstä aika komeeta tyylisuuntaa nyt tällä hetkellä. Ja jos katsotaan tuon suuntaan. Ja tää on se ongelma. Edellisen lisäosan alussa tuli vahingossa päästettyä iso kasa lohikäärmeitä irti, jota sitten tapeltiin vastaan tuolla pohjoisessa Elsevierissä. Ja no, ne on täällä nyt eteläisessä Elsevierissä aiheuttamassa ongelmia. Vakuutusyhtiöt ovat varmasti riemuissaan. Ja kuten näkyy, niin tää on tämmönen vanhan tyylinen kaupunki. Mutta niin, piti näyttää tehtäviä. Okei, mulla on tässä muutama questi. Mä pidin tän tehdä tänään. Ja sitten niinku painetaan M-nappia. Okei, se on tämän näköinen luolasto. Ja sehän on muuten tuolla noin. Me ollaan tossa. Tää on nykyaikaista pelisuunnittelua. Et sä näet niinku itsensä questi. Tuolla on itsensä tappelu menossa lohikäärmettä vastaan. Ei se mitään. Tässä on niinku aamuyö tällä hetkellä menossa. Ja tota noin niinku erilaisia poimittavia asioita löytyy niinku muun muassa tämä näin. Siitä otan jonkun riimukivet mukaan. Mä en tiedä, kukaan ei ikinä tullut mulle valittamaan, niin sä oot ryöstetty riimukiviä. Sitä saa tehtyä niinku maagisia riimuja. Eivät lähteneet perään, niin mä menin niitten agroalueelle. Mä poistuin niin nopeasti, ne ei ehtinyt reagoimaan. Kaikki ei ollut missään määrin vihamielisiä. Tämmösiäkin otuksia on. Tämmönen järjettömän kokoinen vyötiäinen. Se minkä takia mä en listi kaikkia, jotka tulee vastaan, on se, että ei vaan viitti. Ja toiseksi tää Esonin se skaalaa viholliset sun tasoon, eli ne on periaatteessa yhtä hyviä kuin sinä. Okei, siinä on tota noin niin Pyyperiä, eli en nyt muista mikä se on nimeltään. Mutta niin sitä käytetään niinku noihin koruihin tota aina. Taistelutilanne se lähtee seuraamaan, mutta ei kannata päästä. Ennen en ole käynyt tää on itse asiassa tehdä pois. Muutenkin tätä uusinta lisäosaa on tullut vähän pelattua. Beta testasin sitä niin kuin ensimmäistä lisäosaa. Esolla on ollut aika pahoja serveriongelmia viime aikoina. EU-serveri, Mika-serveri, niin se on ylitäyttynyt ja tämän jälkeen on alkanut tulla outoja ongelmia. Eli se on vähän niinku niinku semmoinen ikävä juttu. Ne downgradeas, eli pienensi siis sen serverin kapasiteettia, megaserverin. Ja tota noin, niin huonostihan siinä kävi. Sitten niin kun ihmiset rupes tulemaan sankoin joukoin takaisin tähän peliin. Mä oon ollut tässä näin niin viimeiset pari vuotta. 2014 beta testattiin tätä. Tää on nykyään
Joo, ja kirjoja lukee. Kirjoja löytyy kyllä hyvin paljon, eli niin kuin suurin osa Elder Scrollsin loresta, eli siitä maailmantietämyksestä, on nykyään niin kuin onlineista. Täällä on järjettömästi paljon enemmän kirjoja tehty tämän 5 vuoden aikana, kun niin kuin missään muussa Elder Scrolls-pelissä on. Ja koska maksan kuukausimaksua, niin mulla on muun muassa ihan loputon niin kuin kassi, niin menee tuota, kaikki tämmöiset näin kuin ainesosat. Koska näitä on tosi paljon. Mä voin takia muita roluja kantaa sitten tosiaan. Ja se voisi vaikka laittaa vaikka ruokaa. Eli craftaaminen on aika iso juttu. Tää ei ole mun craftaushahmo. Tuli vaan katselemaan muuten vaan tänne craftauspaikkaan. Se minkä takia New Moon Acolyte, se on tyyli. Tai siis se on... Tämä on paikka, missä voi tehdä tietyn setin tavaroita ja tietyllä setillä on tietyt ominaisuudet, kun sä pistät, niin pidät niitä tarpeeksi päällä. Näitä settejä voi löytää ihan droppeina. Osa näistä näin seteistä on sellaisia, että niitä löydetään ainoastaan droppeina. Eli tässä on esimerkiksi Darlock Brian niin setti. Ja siinä näkyy, että niin kun, jos mulla on niin kun iso kasa niitä päällä, niin mä saan kaikki nämä ominaisuudet tästä näin. Käyttö. Ja tämähän on velho tosiaan, niin tämä mun haamo, niin, tai nekromantikko itse asiassa tarkalleen ottaen, niin se, tämä on ihan niin kuin hyvä sillä. Eli tyylillisesti ei ole ehkä sellainen, mitä pitäisi päällä, mutta ominaisuudet on kiva. Ylipäätään mulla ei ole hirveän hyviä kamoja tässä pelissä, keskittyneen ehkä enemmän tuohon roolipelaamiseen. Mutta se on näköjään edelleenkin toi taistelu kanssa oikea, että vastaan nyt lähti. Mennään kattoo, jos ne tarvii apua. Niin, mä olin nyt tohon suuntaan. Tuota paikasta. Joo, näin niin ison porukan tarvitaan lohikäärmeen tappamiseen. Tuossa on Bay Shrine ja ne on niitä paikkoja, mihin voi teleportata ilmaiseksi. Ne nopeuttaa hyvin paljon. Mä pystyisin teleporttaamaan vaikka Skyrimiin täältä näin. Tästä paikasta. Täytyy vaan hakea sen. Noin. Eli vähän niin kuin se Vovissa oli tää Griffonin ratsastus, niin tässä on niinku noin base runit. Nää toimii myös paikkona, mihin sä heräät henkiin, jos sä valvonnalle. Okei, tuolla olisi ilmeisesti joku koti, minkä voi ostaa. Okei, tuo näyttää ihan pomolta. Joo, eli nyt on ilmeisesti joku eventti menossa, niin me saatiin niinku tikettejä ja sitten myös tämmönen niinku... Tää niinku minkä voi avata. Katsotaan mitä tulee, ja sieltä tulee niinku... Tää on nyt se motiffi, mistä mä puhuin, eli tyylikirja. Tän lukemalla mä osaisin tehdä noita Tremoran saappaita. Tää on semmonen mitä myydään, noita voi käyttää kalastuksessa. Ja sitten niinku... Tää on niinku style page, eli tää on niinku mitä pystyy niinku Outfit Studiossa niinku sitten pistämään päälle.
Tuo keltainen on itse asiassa niin kuin se, että... Keltainen on semmoinen, että itse asiassa niin mä pystyn millä tahansa hahmolla käyttämään. Noi tyylitiedostot, tyylit on sellaisia, että ne on vähän hahmokohtaisia. Paitsi sitten sitä Outfit Studiossa, missä mä voin käyttää, niin kuin, jos joku hahmo tietää sen. Kaksi avaa voi olla käytössä. Näyttää olevan ihan kohtuullisen tehokas tää kombinaatio tällä. En oikeastaan ihan aina tiedä, että jos on toinen pelaaja. En oikeastaan aina tiedä, että miten hyvin nää. Ja siis onhan tää heikko, tää mun hahmo, että mä en ole pistänyt yhtään pisteitä terveyteen. Niin tää on niin... Ouch! Tuli vähän vasta, tuli alas. Niin, en ole pistänyt yhtään terveyteen, niin... Niin puhuttiin sitä kaivostoiminnasta. Ei mulla ole inventaariossa mitään niin kuin hakkua tai sellaista. Ei enää nykyään tarvi sellaista kantaa. Siis se on turhaa mikronisuudesta. Tää alkaa olla vähän riippuu. Näitä täytyy ladata näitä sauvoja. Ja jos niissä on niin kuin siis... Toinen on tuo jonkinlainen niin kuin, enchantmentti. Joo, mulla on tässä itse asiassa useampaa settiä nyt tällä hetkellä käytössä. Niistä tulee vähän lisää. Joo, olin näyttämässä tätä siis. Tässä saa tämän verran pisteitä pistää. Niitä tulee niin kuin tasoissa. Ja sitten kun pääsee veteraanitasoille, niin sitten tulee niin kuin se tämmönen skyrimistä tuttu juttu. Eli ei puhuta enää veteraanitasosta, vaan champion-tasoista. Ja täällä niin kuin näissä tähtikuvioissa niin pistämällä pisteitä niin nousee 0,5% joku ominaisuus. Ja mulla on ja nämä on kaikille mun hahmoille yhteisiä. Et jos mä oon jollain nostanut tason 50, niin se on sen jälkeen veteraanitasolla. Samalla champion-tasolla kuin kaikki muut hahmot, mitkä on myös champion-tasolla. Eli tää on niinku periaatteessa account-kohtainen globaali taso. Sitten tää veteraanitaso. Mutta tämä en ole vielä levuttanut, koska en ole viitsinyt. Mä oon ihan vain nauttiakseni pelannut tällä hahmolla sen pohjoisen Elsevierin läpi. En ole edes tehnyt kaikkia juttuja siellä. Siinä on kyllä... Hyvin kärsinyt linna. Joo, ja sitten niinku ton... Hevosen tässä saa melkein heti. Joo, tässä olemme mennä dunkkuun sisään. Tässä on heti ovella henkilö, joka tarjoaa siihen... sopivan questi. Questeja voi olla 50. Sorry. I barely saw you there. Can I help you? Wait. Where are my manners? Katina Gorana, daughter to Consul Urnaria. Former consul, I should say. She passed recently. I'm rambling. Sorry. My head, it's just I haven't been sleeping well. Joo, ja tää on ihan täysin ääninäytelty. Tää koko peli, mikä on tosi jees. Honestly, no, far from it. I find myself plagued by unsettling dreams. Every night since my mother died, my mind returns to this place. I see a man scribbling a letter. I hold my mother's necklace out to him. His eyes turn to me. Then I wake. I don't know. I just can't shake the feeling that my mother has unfinished business in the Citadel. Something to do with her necklace and that man. Perhaps you could take the necklace inside for me? It's the key to this mystery. Yleissankari tää. Women in my position can't afford to fall asleep at state dinners. And my mother. She should be resting peacefully in Aetherius. Not calling out for help from beyond the grave. I can never recall the beginnings.
But they always end the same. I'm standing outside the Citadel, just as... wary, troubled, certainly, consumed by some secret resentment. I approach to get a better look at him. His hand drifts to a stop. Without even thinking about it, I hold out my mother's necklace, urging him to take it, I suppose. No, his eyes flick upward to look at me. Tired, reddening eyes. Much like mine, in fact. We stare at each other for a moment. Then I wake in a cold sweat. I know it sounds simple, but there's an anguish there I can't even begin to describe. I am, following in my mother's footsteps, I suppose. Or trying, at any rate. As I said before, she served as a consul before she passed, tending to the concerns of Imperial citizens and breaking bread with the Khajiiti counselors in Central. She began her career as a legionary, believe it or not. She even taught here for a time. I suppose she just softened with age. Honestly, my mother rarely spoke of the time she spent here, only at the end. She drifted in and out during her final days. In one of her last lucid moments, she placed the necklace in my hand and whispered, "Forgive." I thought she was asking for my forgiveness. Now, I'm not so sure. It's an Imperial War College called the Topo Legionary Academy. Or it was, at any rate. Now the locals call it the Forsaken Citadel. Some of the Empire's greatest the flu. The Nahatan flu held this region in a vice grip for years, killing Khajiit by the thousands. According to my mother, the Commandant locked the Academy gates and refused to let anyone in or out. But walls keep out soldiers, not plagues. Truthfully, no one knows. The gates never reopened, and Mother refused to speak about it. I can tell you this. Joo, tätä koko Elseveria leimaa toi, että on ollut Nahatenin pandemia. Ja silti ei muuallakaan mene hirveen hyvin. Eli... Ei, vaan pääsee tuota sivusta siitä. Josta katsomme karttaa. Tuhjaa meiltä. Onhan tää niinku tehty helpottaa. Ei sitä voi väittää. Joo, mä pelaan tälläin, voisi olla tietysti, että mulla on nimilaatatkin käytössä ja muut kaikki pistemäärät sun muut, mutta itse en ole siihen lähtenyt. Voidaan pistää esimerkiksi päälle. I remember these halls. Once proud, now ruined. All because of me. Please, help me make things right. Seek out the library. A letter from my beloved rests upon a writing desk. My atonement begins there. Okay, sinä äidin kummitus on jotenkin tänne liittyy. Mä pelaan nyt samalla tyylillä, mitä mä yleensä pelaan, niin mä oon katsellut nää läpi, koska näistä saa taitopisteitä. Ylläri-pylläri. Elder Scrolls-pelissä saa taitopisteitäkin kirjoja lukemalla. Toiseksi niin mä otan nää ylös, koska näitä ei varmaan missään pitissä vielä. Joo.
kaikki. Tää on sitten pakko olla. Kuuraanko kaveri? Joo, ja tää on nyt sitä toimintapelaamista, eli mitä näette ton punaisen? Se tekee voimanväntiä. Niin, se on alue, mihin tulee hyökkää, kun täytyy väistää sen. Suojelusrituaali, joka on melkein nekromantia. On tainnut mennä päinmäntyä. What are you doing here? Ah. Kummitus. Have you come to plunder what remains of our academy? It matters little. Whatever indignities you plan to visit upon these halls will pale against the curse I put on them. Okei, toi pisti. Tästä on velho. Tästä on maagi pisti. I am Jano Invel, Imperial Battle Mage and Spellcraft Instructor. And okay. Yes, I wrote that letter. What is this about? After 20 years of imprisonment, I won't suffer idle conversation. Speak plainly or leave. Karana. By the Eight. Yes. I recognize both the name and the locket. That piece of jewelry was to serve as the focus for a soul warding spell. We meant to use it to keep us safe from the flu. But then Honoria left, taking the necklace with her. I hesitate to hope. But yes. Yes, perhaps it could. After Honoria left with the locket, I attempted to craft new focuses. Totems. Made of Honoria's treasured objects. All three attempts failed. And the result? That locket should guide you to other totems bound to the same spell. You must destroy those corrupted totems. They bind our souls to the failed warding ritual. Once they're destroyed, return to me with a locket. Then I can mend what's broken. Tän on outo. Miksi nää tarvis nekromantiaa ja sielun suojaus taikuutta Nahatenin kuumetta vastaan, ellei se olisi niin kuin Daedran tekemä niin kuin tauti. Sitä on sanottu, että se on Argoniaanien lastentauti, mikä vaan levisi ympäri maailmaa, tuli mustalta suolta. Mutta tämä nyt väittäisi periaatteessa, että se onkin jonkun Daedra-prinssin, vaikka peryyteen itseänsä kehittämä. The warding spell makes them nearly impossible to break through conventional means, but the presence of the locket will make the spell unstable. Hold the necklace near the totem, and it should collapse into arcane vapor. This is spellcraft, not mathematics. Should is the best a battle mage can offer in terms of assurances. Pitäisi toimia. You will think less of me for having used it. The ritual binds souls, much like a soul gem.
Unlike a soul gem, it also binds flesh. So long as the focus of the ritual remains intact, the bodies and souls of those touched by the spell remain as well. Spells that affect the soul always carry risk. My love, my partner, Honoria, seems certain that the locket would serve as a potent focus. I gave it to her, you see. It belonged to my mother. It carries emotional potency. The warding ritual relies upon strong bonds, bonds between people. Our fondness for one another and our shared relationship with the locket made it the perfect focus. Okay. Yes, a totem of comparable value. I tried to use items precious to her, things she'd abandoned, but none of the items carried the necklace's weight. The bonds proved too weak. Each time I cast the ritual, the curse grew more severe. Not immediately. One by one, they fell to the flu. The spell proved too weak to protect their flesh, but too strong to let it pass. Now their souls and corpses remain. Tortured. She had doubts, certainly. We all did. But at a certain point, it seems she lost faith in the ritual completely. I was furious at first. No great surprise there. That was the longest, most agonizing night of my life. I never sent the letter. Joo, siis tää on Elder Scrolls-peleissä mielenkiintoista, koska nää on aika hyvin pitkälti mietitty nää juonet. Ja sen tausta ja syy- ja seuraussuhteet. Et niin. Mä en kirjoita sillä lailla, vaan tää kuulostaa syvältä juonalta, vaan kirjoittaa sillä lailla. Kirjojen lukeminen siis on kesken tässä näin. Lohikäärmeistä tosi paljon tietoa. Sama kirja. Joo, tässä on alkuseikkailu, niin kuin mikä oli ilmainen itse asiassa vielä kaikille käyttäjille. Niin. Lähdettiin etsimään niin kuin lohikäärmetorvea, mikä niin kuin ajaa lohikäärmeitä karkuun. Ja Sai Sahan niminen muskelimies oli mukana. Tosiaan, niin kuin, se oli ihan siisti semmoinen Indiana Jones-tyyppinen skenaario. Metsästettiin tätä näin niin kuin vinkkejä siitä, että missä tämmöinen loikäärme torvi voisi olla. Sai Sahanista tulee taas niin kuin tuon Bladien eli terien niin kuin jäsen. Ne on niin ottanut uudestaan niin tehtäväkseen niin kuin, suojella niin kuin Tamrielia ja lohikäärmeitä, koska pienen kämmin seurauksena niitä on nyt vapautettu sitten. Ja kyseinen niin kuin, organisaatiohan sitten niin kuin Oblivionissa nähdään sen edustajia. Ja Elder Scrolls Blades mobiilipelissä sä oot entinen Blade ja se on neljännelle ajalle. Tää sijoittuu toiselle ajalle. Eli niinku 1000 vuotta ennen niinku Skyrimiä. Tää online, että Imperiumilla menee todella huonosti, tai Perceptimia ei ole vielä ollut olemassa. Ja Jano was so desperate to save these people. Ja muutenkin niinku tässä on pieni pääpelissä pienimuotoinen invaasio. Why I had to protect the very thing that was more important than even myself. Toi on ihan hauska. Eli niin kuin näkyy, niin mulla voi olla 5
kykyä kerrallaan päällä. Ja sitten niin kuin ultimate-ominaisuus, mikä latautuu. Mä oon vähän ehkä sellainen säästelijän tuon ultimaten kanssa. Ja niin kuin näkyy, niin kartassa näytetään tiettyjen questien alueet. Enää ei tarvitse miettiä, että missä sun pitäisi niin kuin aiheuttaa pahennusta. Tää on kyllä helpompaa näin pelata, että näkee kaikki pisteet. Täältä tultiin hakemaan. Siis onhan tässä niinku, jos me otettais vaikka tommonen noin. Siis velho pystyy käyttämään. Tässä ei ole sinänsä mitään ongelmaa sillä, että mä voisin ottaa miekajalkaa huitomaan. Täällä on mikään ihmeellinen. Siitä ei myöskään saa rahaa, kuten ihan sama. Mutta että siinä mielessä niinku joutuu valitsemaan jo hahmoluokan alussa. Necromanceri. Sitten niin kun ne taidot, mitä sä käytät, niin ne vähän riippuu sitten. Täällä on muutama oma taito, niin kuin tässä nämä klassikohtaisia. Sitten näitä taitopisteitä saa tasoja nousemalla, mutta niitä saa myös niin kun löytämällä tämmöisiä skyshardeja, mitkä palauttaa tämän niin päähenkilön sielua tai jotain. Tämä on alkuperäinen idea oli se, että tämä on niin kun sieluton tyyppi. Että niin kuin paetaan niin kuin Oblivionista niin kuin tuossa noin alussa, pääpelin alussa. Tää on yli 10 DLC:tä myöhemmin. Kovia poikia, kun ne harjoittelee vielä epäkuolleen. Näihin näyttää purevan aika hyvin toimia. Tuli tuoksi toi niinku epäkuolluksella. Eli tässä on kaksi hyökkäystä, minkä voi tehdä. On niin kuin tämmönen niin voimakas isku. Ja sitten on niin kuin nämä taidot, mitä voi käyttää. Ja sitten on niin kuin nopea vahautus. Sekä jousilla että miekoilla että sauvoilla. Eli rokkia.
tarvii. Se on varastettuja esineitä. Täällä ei ole varastettuja. Ilmeisesti niin kuin, se on julkista omaisuutta tää, mitä dungioneista löytyy. Jaha. Tätä olla selkeästi taikamiehenä. I could still do this with or without Honoria. I just need objects she treasured. She polished this sword once a fortnight. It will work. It has to. He worked so hard, but he forgot a critical point. The item had to bind us together. The two of us. Gods, I am so sorry, Jeno. Yo. Miettä yhdistäis noita kahta, niin... Mä oon sinne korekirja. Tätä kertoo tästä paikasta. Joo, tää blueprintti, niin tää on niinku... Tässä on koteja. Niin kotiin voi mennä tota noin, niin kuin tekemään, voi craftata niin kuin huonekaluja muun muassa. Eli niitä varten tarvii resettejä sitten. Toi ei näytä hirveän terveeltä tuon tyyppi. Tämän takia mä tykkään tuosta niinku luurankovelhosta mun mukana, koska ne on niinku viholliset saattaa ruveta niinku sitä tarkentoimaan. Melkein pitäisi pistää ensimmäisenä. Niin tässä näin kaksi settiä, kaksi eri saupaa. Niillä on vähän eri skillit tuossa käytössä. Tehdään sitä nyt oikein. Voisitko poimia omenan paikasta, jossa on ollut rutto? Kyllä, kiitos. Kiinnostaa, että onko täällä mielenkiintoista. Tämä on aika peruskamaa. Ei mitään mielenkiintoista. Jos on 20 vuotta ollut hylätty, niin... Mitä sä ilota aina tänään pistänyt? Myös aika ahkeria, niin nää niinku epäkohdalle, kun ne pitää täällä kaikkee sohtuja sun muuta palaamassa. Oppinut taas uusia juttuja kai siitä, että niinku tässä, täällä niinku Elsevierissä rikkaamassa. Kirjoja näköjään
kirjat toistuu täällä. Tässä on tää pyörähdyskin, mitä voi käyttää. Kuolleet voi myös tarjota, että mä voisin herättää sut henkiin käyttämällä tän Soul Gemin. Resurrection Bending. Niin. Tarttajan nää täällä. Tottia on. Tallin tota noin jäännökset. Ja lievästi kirjoittanut kirjan. I know you always valued your privacy, Anoria. Maybe this will be enough. Your worries, your joys, your secret desires. Another legionary fell ill today. It has to be enough. Okei, ehkä tuo vaan epätoivoinen. If he had just read it, he would have known why I left. For once, Janno, I wish you would have tried. Hyvin hyvä pointti, että olisi ehkä kannattanut niinku lukea se päiväkirja ennen. Ja nyt käyttää sitä niinku luotsuna. Ja tää on tosiaan tilanne niinku nettiroolipeleissä, muita pelaajia voi ihan hyvin pyöriä jaloissa niinku selvittää teidän questia. Joskus se on tota noin vähän ehkä ja pistettiin joku pomo hengiltä. Kirja aiheesta, mitä kiinnostaa. Näitä on tämmöisen tapahtuman menossa, niin näitä saa eri niin kuin bosseista ja eri paikoista näitä näin niin kuin antaisi kuulee. Tuo voi olla ihan ikäänsä. Uniikki. Treasure map. Aika jännää. Jotain uutta. Sitten Remora tota noin niinku motiiffin osia mulla on edellisistä tapahtumista sillä niinku muistaakseni niin no joo niitä tipahtaa osa näistä niinku seteistä niin tipahtaa vaan niinku tiettyinä niinku juhlapäivinä tai viikonloppuina.
Joo, tää on mun super, salainen supervoima. Paino vahingossa itse asiassa. Mutta en pitää. Mikähän toi on? Kaikki on yrittänyt käyttää kyllä. Honoria. Honoria and her damn toys. Did you clutch this as a child? I have to try. Damn you for leaving me, Honoria. Damn you! I sewed that doll with my own hands. A gift for our child. For Jano's child. He never suspected that I bore his daughter in my womb. Too busy. Always too busy. The ritual. The soul binding. I couldn't risk the life of our child on a spell like that. So I left. Damn my cowardice. I left without saying goodbye. But now, we can make things right. Odottamassa, että se pikkupomo syntyy, niin se voi läiskiä maahan. Jollain näistä. Sen tutkaan ilmestyy. Tänne ne tovilla omalla puolella. Noni. Siinä. Se, että miksi tänne tultiin, niin sen tehtävän on suorittanut, mutta nyt täytyy mennä tosiaan niin kuin aloittamaan tämän paikan tai jatkamaan sitä questia. Saattaa olla vielä niin kuin lisää vaiheita. Jo näin. Nämä on aika moniosaisia nämä Eson tehtävät loppujen lopuksi. Siellä se on Jano luokse. Jano taas.
Martin taso. Eli tota noin, niin tästä saa muun muassa kissa. Mä en tiedä muuten, miksi muotoilla kissaa vielä. Todennäköisesti on. Niin saa pisteitä ja mä edelleenkin pistän vaan magikaanin pisteitä, koska niinku toi on, tätä täytyy olla. Helttiä saisi myös olla, koska siis dunkuissa niinku jotkut isot pomot, niin niiden hyökkäys tekee 20 000 lämyä. Eli jos sulla on näin vähän, niin se saatat kuolla yhdestä. Tietysti tää ei ole vielä missään määrin niin champion taso, niin sitten tulee myöskin skill pointti. Mä en nyt ole ihan... sen reitin ulos. Toinen pelaaja toisesta suuntaan. Mielenkiintoisia. Se on muuten Argoniaani toi luurenko. Koska sillä on häntä. Kiinnosta. Ja tää on nyt Sky Sharki sitten. Ja siinä käy näin, kun sitä käyttää. Ja niitä täytyy 3 kerätä, niin sä löydät sitten niin satunen skillipojan. Mikä on ihan kiva juttu. Ja näitä on niinku ripoteltu ympäri se kaikkia kenttiä. Täällä näin, niin. Tässä huoneessa. Do you have any questions before we try this? Joo, onko jano? Thank the eight, you're back. Did you destroy all 3 totems? I pray you did. I already feel the binding ward loosening. If we dispel the magics on the locket, our souls should find peace at last. Drop the locket into the flame. My grip on the Mundus is weak at best, but I managed to conjure this fire while you were away. It should burn away any arcane energy still clinging to the necklace. Once those magics dissipate, Aetherius awaits. She knows what breaking the curse requires. Whatever happens. The eight, it worked! Anoria. Is it really you? Cortina chooses her allies well. That's my clever girl. No, I tried to reconcile with the man I betrayed. I will try to contact Cortina one last time before we drift to Aetherius. But if I can't, tell her I love her. More than anything. I'm sorry I caused her such distress. Tell her the truth. Her father wanted to save everyone despite the risks. I want to keep her safe. Janno and I both made mistakes. Pride and stubbornness. Cowardice and heartache. But now, we can make things right. We can find peace. Flesh
always prove sluggish and stubborn. These corpses may wander these halls for a while longer, but I assure you, their souls are free. Niin kuin tässä viitataan siihen, että tämä päähenkilö oli niin kuin sieluton, ja sä itse sieluttomalla tyypillä seikkailet, kunnes vasta niin kuin pääkampanjan lopussa niin kuin sä saat sun sielun takaisin. Se, että tämä on sieluton, tämä pystyy käyttämään niitä. But there's something I must tell you. Kummitusrakkaat. The reason I fled. What possible reason could you have? We could have saved these people at Noria. Why? Why did you leave me? Come with me, Janno. Let me show you before we fade away. Seurannut tuota pelaajaa tuonne ulos. Ja Imperiumilla on toi punainen timantti tunnuksena edelleen, tai mistä se on niinku Reman keisarin niin tunnus, mikä on otettu vaan käyttöön. Tai Akaviri, ihan miten vaan. Ja tulee myös vastaan nämä pelit, nämä henkilöt, joille palautetaan. Think the Eight, you're back. What did you discover? Is my mother's soul at rest? What a relief on both counts. Did you discover the cause of her distress? What troubled her? And that spell became a curse. The curse that's afflicted the Academy these 20 years. Of course. But I don't understand. Why would Mother leave this man in his hour of need? The woman I knew would never abandon a friend. My father? But how? I'll need some time to process all this. I can't believe she bore the weight of this all these years. In any event, thank you for helping her. I hope the two of them find a way to reconcile in Aetherius. Her and my father. I should really get some sleep, but with all that's happened, I don't know how I could manage it. Secrets from my mother's past, a father I never knew. It's a lot to take in. In any event, thank you so much for all your efforts. Eight bless you. Joo, eli jumaluuksia on 8 eikä 9, eli tai per septimiä, eli talosta ei. Ja täällä niinku saa panssarin. Noria. Who is this? This is your daughter, Janno. Atuna. This is why I left. The ritual posed too high a risk for an unborn child. I tried to tell you so many times, but you were so busy and I was a coward. Katina. I had no idea. She has your eyes, Noria. And your stubbornness, my love. Which is why I knew she would find a way to help us. I should have told you. I'm so sorry. Thank you. Thank you for showing her to me. I only wish I had more time. I think I'll rest here a moment before I head back to Central. It's the first rest I've had in weeks. It really is something, isn't it? The Citadel. You don't see grand imperial edifices like this outside of Cyrodiil very often. Perhaps we can reclaim it. If we manage to rid it of undead, we might rebuild. Learn its history. That would make my parents proud. I know it. Okay. Päivä on mukavasti niinku tullut. Voidaan tuon taas käärmetaistelu. Tuota siis
me päästäis vielä. Siinä on näköjään nyt niin hirveän iso määrä porukkaa grindaamassa niitä lohikärmeitä, ne tipahtaa tosi nopeasti. Koska pelaajia on vaan niin järjetön määrä. Kaikki paukuttamassa. Vaikka se olisi kuinka kova se vastustaja, niin kyllä ne pelaajat pääsee vaan niinku voimalla massalla tulee päälle. Niin kyllä. Siinä mielessä tässä ei, tässä ei ole sellaisia raideja niin kuin World of Warcraftissa on, on ollut. Tai on edelleen. Vaan noin maks 8 pelaajan haaste. Mutta ne on sitten aika haastavia, koska ne on suunniteltu pienellä porukalla. Joo, siinä on lohikäärme. Pääsen maahan. Tultiin itse asiassa just tähän lopputaisteluun mukaan. Joo. Ja oltiin tehtiin jopa vahinkoa sillä että joo, tähän achievement tuli. Surgent, joo, näitä saa. Oliko syöty reppu muun muassa? Ja jännää. Tää on uusi setti. Tää voidaan avata. Tää on nyt niinku noitien toteemi, mikä sä voit pistää niinku kotio. Vähän tyylimateriaalia, Dremonaclonia. Materiaalia. Jo näillä saa noita arvonimiä. Champion of Vivek tarkoittaa, että tämä on pelottu Morrowind lisäosan läpi. Eli se oli sijoittu tänne Werdenfelliin itse asiassa. Tutun näköinen paikka. Se oli yksi parhaita lisäosia itse asiassa. Selkeästi. Ainakin itselle. Tällaisen lemmikin, mitä saa seurailemaan pitkään tällainen. Lisää lohikäärme. Eli tonne voisi ratsastaa. Tai sitten voi teleporttautua. Joten teemme juuri jälkimmäisen. Helppo ja näppärää, kun sen osaa. Tykkää pankkiin pistää noin Remoran puutsit. Muut osat, koska... It was him, I swear it! Sai-Sahan in the flesh. The last time anyone saw him was in the Imperial City. Let's say you really did see him, and you aren't just drunk off your arse. Why would he come all the way out here? I don't know, but it must be serious.
He's a very serious-looking person. Tää on kyllä tosi jees, kun tää on ääninäytelty ihan kunnolla tää peli. What do you want? Welcome back, my friend. You seem no worse for the wear. I assume things went swimmingly? Excellent! Just place them, you know, over there. I'll make sure my client comes to collect them directly. Can't have things like this lying about. Not that they're... You're feeling all right, yes? Never mind. Here's your payment, as promised. Preparing to set out again, I take it. I would... Straight to the heart of things, eh? Excellent. A wealthy client of mine pays through the nose for any foreign books I can get my hands on. Apparently, a few sealed Akaviri tomes still rest on the bookshelves in the Forsaken Citadel. Well, I'm sure I wouldn't know. This client prides himself on his erudition. I suppose... Well, you have things to do. Trivia! Ha! Excellent! Your dear friend, they served the Second Empire for centuries, even ruled it for a time through the Potentate. You see their influence all over the place here. Tässä viitataan aika paljon Akavireihin, koska niiltä tuli alun perin tuo lohikäärmeen metsästys. Ja Bladeit on periaatteessa niiden kulttuurin perijöitä. Ja Akaviri-kylä oli itse asiassa pohjoisessa Elsevierissä, missä oli questi. Niillä on vielä kipeämpi suhtautuminen esiin kuin mustillahaltioon. If you can't read a book in the privy, it's not worth reading. Okei. Okay. Otin toisen homman. Mä en tullut sitä heti tehdä. Tällä mutta... Se on pankki. Täällä. Jotain tästä tapahtumista saatat toi Indrik niinku ansaittu. Mullakin on tommonen, mä en oo vaan käyttänyt sitä. Käyttänyt enemmän realistisen näköisiä juttuja. Roolipelaamisen takia. Kannattaa ihan hyvältä päivällä. Safe and secure bag. If you're depositing gold or goods, we guarantee to keep it all safe. Alkaa olla ihan täynnä täällä. I don't care to know where or... Periaatteessa täällä vähän niinku turhaan nyt tällaista jotain. Tää on itse asiassa ihan... Tää on itse asiassa ihan pätevää kamaa. Safe and secure no longer accepts unopened. Sitten mun täytyisi vaan itse asiassa
Joo, on vakava tyhjennysoperaatio pistää. Tehdä koko pankissa itse asiassa. Semmoinen repun voisi tietysti kyllä, mitä voisi käyttää. Täältä löytyy oikeastaan mitään ihmeellistä. Elder Scrolls Online, erot on aika selkeät, niin kuin WoW-klassikki. Huomattavasti modernimpi. Modernia on myös se, että on niin kuin yksi iso serveri koko Euroopan pelaajille, mikä serveri, ja jos sitä päivitetään, niin se ei ole kenenkään käytössä. Eli tällä tavalla niin kuin myöskin voidaan puhua siitä, että no, kaikki ei ole aina parempaa kehityksessä. Mutta hyvä peli. Äärimmäisen mielenkiintoinen. Tän saa, peruspelin saa halvalla jostain Humble Bundlesta, on ainakin joskus saanut. Ja sitten nämä lisäosat, niin niitä voi ostaa. Tai sitten voi ostaa ESO Plusan, eli kuukausimaksulla saa kaikkea kivaa ja pääsee näitä lisäosia muun muassa pelaamaan. Ihan ilmatteeksi tai kuukausimaksulla. Toivotaan, että serveriongelmat lähtee tästä pois. Mutta että tämä tällä kertaa täällä näin, ja mä katson taas, että kuka pahasti on korruptoitunut nämä videot. Hain tässä nämä niin kuin oikeita settingejä näille videoille.